kynän pidike vihkoon tulee kuminauhasta ja tarvikkeet oikeastaan leveä kuminauha. Se on tärkein. Leikkaat ekaksi siitä kuminauhasta suunnilleen sormenpituisen palan. Ja sitten huolittelet ne päädyt siksakompeleella. Mittaa siitä jäljellä jääneestä kuminauhasta suunnilleen sen vihkon ympäri menevä pala, mutta älä vielä leikkaa. Kokeile ekaksi, että minkä verran se kynä vie tilaa. Sitten ompelet siitä kynän reunoista suoralla ompeleella. Voit tehdä toisenkin tuollaisen niin lenksun, jos haluat käyttää siihen useampaa kynää. Ompelten jälkeen niin leikkaa ylimääräiset langapätkät pois. Sitten pitäisi näyttää suunnilleen täältä. Sitten taas kierrä siihen vihkon ympärille. Ja nyt sä saat sitten sen mitan, että minkä pituinen se kuminauha pitää olla. Jätä suunnilleen 1,5 senttiä saumavaraa. Leikkaa. Ja sitten käännä oikeat puolet vastakkain. Ja kun ompelet, niin suoralla ompeleilla siitä, mihin sä jätit sen saumavaran. Voit huolitella kans ne päät. Sitten vaan testaat, että kuminauhasta tuli oikein kokonen. Tää on nyt tiettyyn vihkoon sopiva. Jos sulla jäi tonne ylimääräiset suikalle tonne alle, niin sit vaan leikkaat sen pois ja huolittelet siksakilla sen pään. Tadadada, se on valmis. Tältä näyttää. Sitten vaan vihkon ympäri. Tämä on tiettyyn vihkoon tehty, tässä ei ole silleen säätömahdollisuutta. Sitten kynä vaan sille tehtyyn lenksuun. Se pysyy kuljetuksessa. Kiitti.